Nyt me katsotaan kasvisjauhispyörykä tomaatti mozzarella kastikkeessa. Hyvä. Ensin me tietystikin lämmitetään nää, joo. No he saavat nyt lämmetä siinä sitten aivan rauhassa. Sillä kai mä otan tän mozzarella. Lisää tomaatti, hyvää tomaattikastiketta. Jään tää lukee täällä reseptissä, että hyvää tomaattikastiketta. Tää on se varmaan se kohutomaattikastike. Sinne me laitetaan ne nukkumaan ja sit en mä vielä laita sitä basilikaa. Ei, kyllä mä laitan sen basilika. Tää, katso kun tää näyttää hyvältä tässä pannulla. Voinko mä vaan sanoa koko perheelle, että syökää tästä pannulta. Ei, kyllä mun on pakko laittaa nää lautaselle, kato nyt.